No niin, se on sitten semmonen homma, että lähdetään hakemaan tuolta Tokmanilta Brusche nurmikone. Oli vähän tapahtumia ton edellisen nurmikoneen kanssa. niin. Tehdään nyt tämmönen siirto, että siihen pitäisi mitään uusi akku hommata. Jos sillä meinaa ajella tän kesän nurmikkoa, niin käydään nyt hakemaan robottinurmikone tuohon, kun se nyt maksaa toi Tokmanin versio saman verran. Nyt on tarjouksessa 319, kohan se oli. Akku maksaisi suunnilleen saman verran tuohon leikkuupöytään. Niin tehdään nyt tämmönen testi. No niin, nyt olisi juotavaa ja yksi Brusche. Miksikä tätä nyt sanotaan? Brugge. Joku ihmeellinen. Tätä osaa kukaan lausua. No niin, tämmönen varmaan, olisiko tää minun kanava ensimmäinen unboxing. Ei oo mikään sponsoroitu video. Ihan ite kävin just Tokmanilta hakemassa tän omalla rahalla. Katsotaanhan mitä täältä löytyy ja tekeekö tällaisella halvalla robottinurmikoneella yhtään mitään. Minä nyt haaveilisin, että tällä pystyy pitämään ton alapihan tuolla siistinä, mutta se jää nyt nähtäväksi. Ja tämän videoidea on nyt, jos jotain mietityttää minkälaista robottikonetta tarvii, niin tekeekö tällaisella halppismallilla mitään? Täällä on kyllä niin kosteita, että tuo on varmaan läpimärkä. Tää oli siis pihapuolella Tokmanillakin. Mitäs meiltä löytyy? Rajalangan kiinnikkeitä. Yksi pussi. Toinen pussi. Ohjekirja. Vaihtoteriä. Nämä ruuvit on varmaan lataustelakan kiinnittämiseen. Rajalankaa. 200 metriä pitäisi olla, niin siinä lukee. 20 AVG. Ei ole mitään kovin paksua lankaa. Virtalähe. Mitäs tää sanoo meille sääkestosta? Tää näyttää kyllä siltä, että tää voi olla säänkestävä, mutta ehkä se on viisampi laittaa johonkin turvalliseen paikkaan. Tää on pelkkä pahvi. Tääkin on pelkkä pahvi. Täällä on jotakin. Täällä on akku. Tää tarvitaan. Se on täys. Tai ainakin melkein täys. Ja sitten meillä on tää itse nurmikone ja latausasema. Paljon meiltä tää johtoa on. Mihin asti tää oikein voidaan laittaa? Ihan kohtuu hyvä pituinen johto. Onko tässä joku tulppa? Joo. Otetaan tuosta saunalta vaikka virtaa. Meillä on tää piha aika hyvin aidattu. Niin siinä on vaan se ongelma, että ymmärtääkseni sit tuo robotti ei ymmärrä mennä niin tuonne latausasemalle kovin helposti. Tuo koira-aita ei niinku auta siihen, kun tän ymmärtääkseni pitää löytää se rajalanka. Et sen niin löytää sit sinne latausasemalle. Ohjeitahan myö ei käydä tutkimaan, se on
paljon jännempiä ilman sitä. Tänne tulee ilmeisesti akku. Akku laitetaan tänne. Sujahtaapi. Tää on vaikka 2 ampperitunnin akku. Tää ei melkein otin 4 ampperi tosta suoraan, mutta kokeillaanhan nyt ihan tällä peruspaketilla kuitenkin alkuun. Tykätään tänne saunan laturiin tää. Saunan laturi. Tykätään tänne saunapistorasiaa tässä vaiheessa. Tästä kävi tekemään. Se niinku kävi latailemaan. Tässä on ilmeisesti nurmenleikkuu korkeus. Varmaan voidaan kokeilla tuolla jossain. Menisikö se liian lyhyeksi 30? Antaa nyt olla vaikka 30 alkuun. Hätää katkasin ja nyt se vissiin kysyy PIN-koodi. Tuo varmaan pitää kyllä lopetella tuo PIN-koodi tuolta ohjekirjasta kyllä. No se oli se 0000. 4 nollaa. Sitten alkaa sitä kiva homma, että pitäisi vissiin ruveta laittaa tuota rajalankaa. Siinä onkin vissiin vähän tekemistä. Joo, sit kävi tuossa aiemmin tommonen perinteinen juttu, että tuo meni ihan solmuun tuo kaapeli, mutta onneksi nyt sai suurimman osan vejettyä ennen kuin se meni solmuun. Pari liitosta piti tehdä tuonne. Nyt laitetaan tää takalaajassa on tämmönen liitinpaikat tälle rajakaapelille. Laitetaan nää paikalleen. Noin. Kappas ei se montaa metriä päässyt, kun se oli jo eka kerran jumissa. Tää nyt oli omaa mokaa. Joo, myös tuntuu, että täällä on vähän monta juttua, mitä pitää vähän vahtia tässä alkuun. Kyllä tekee kapeata väylää. Ja tuo rajalanka on varmaan paikkapaikoin nyt vähän liian ylhäällä. Varmaan pitäisi kohta ruveta kiirehtiä vähän sitä laittamaan. Tää se nyt tekee. Nyt alkoi taas leikkaamaan. Jostain syystä äsken ei leikannut. Olkohan se nää ruohotullot, mitä tukehtu. Tyhmä laitehan tää on. Tää ei niinku ymmärrä sen enempää. Etsii rajalangat tai seinä ja kääntyy ympäri ihan randomisti johonkin suuntaan. Et sinällään aika hauska, mitä minä tuossa vähän opiskelin, niin 95% tai 99% se leikkaa niinku yhtä nopeasti kuin sen viimeisen 5 tai 1%. Kyllä tiedät, voi olla, että tuo 30kin on vähän. Tää nurmihan palaa tuolla pituudella. Saat myös käännettyä tätä vauhis vähän isommalle. Saatiin näköjään. Tuo kyllä vähän jänskättää, miten tuo rinne tuolla menee. Minä luulen, että tuo kohtaa niin vähän turha jyrkkä. Ollaan valmis ottamaan koppi. Jos se nyt joskus sinne menee. Täytyy sanoa, että paljon pienempää ääntä. Tää pitää, kun tuo viereinen kuutostie. Nyt meni melkein ja rajalanka poikki. Pitää vissiin nyt lopettaa tää kuvaaminen hetkeksi aikaa ja jatkaa laittaa noita
rajalangan lankoja vähän paremmin vielä kiinni. Palatahan tossa hetken päästä. Joo, kyllä se aika hyvin kiipeä tuonkin mäen, ei mitään ongelmaa. Tuossa oli vähän, en tiedä tuliko siinä joku muu juttu vastaan, mutta tuossa kohtaa se kääntyy ympäri. Et voi olla, että se oli vaan liian jyrkkä. Mutta seurataan. Tältä nyt näyttää, kun tää on vähän niin kuin hujaa täällä sinne tänne ajellut. Sitten ottaa jälkeen kuva, kun tuolla leikannut tän koko nurmen joskus tuosta. Niin mennään vaan vissiin joku näköinen ukkoin tulla. Melkoinen jyrinä kuuluu välillä. Mut Seppo hoitaa hommaa täällä ihan hyvin. Nimesin tän Taalasmaan Sepoksi. Vasta tää oli pari päivää sitten leikattu tosin tää nurmi. Et ehkä parempikin niin. No se niinku tossa jyrkemmässä niinku kallistaa. Ohjaa itsensä poispäin. Toistaiseksi ei ole vielä täysin jumiin jäänyt missään. En oo käynyt jeesaamassa tuota vielä kertaakaan. Tänne pitäisi siis ymmärtää mennä sitten tonne telakkaan, kun alkaa sitä vettä, mikä varmasti todennäköisesti kohta käypi. Selviää sekin sit. Ei tässä kyllä liikaa älyä tässä laitteessa, mutta tarviiko sitä nurmikoneessa ollakaan. Lanka tulee vastaan, niin käännytään ympäri ja mennään seuraavaan suuntaan. Joo, minulla oli nuo langat oli vähän niin kuin sinne päiväjetty alkuun, niin tuli vähän kiire laitella noita, ettei tää Seppo ajan niistä yli. Tai siis, ettei se katkon niitä. Varmasti täällä jotain, jos jotain oksia tippuu alas sun muuta, niin ne on kyllä ongelma. Tämmönen terä ei, näistä tällaisista ei kyllä selviä. Tavan nurmikoneen sen kun ajaa yli, niin se silppuuntuu tommonen oksa sinne, mutta tän alle se jää vaan jumettamaan. Vähän eri tekniikat. Mutta toistaiseksi kaikki vaikuttaa ihan lupaavalta. Mitä 1300 € hintaan, niin tää ei ollut yhtään huono ostos nyt tällainen niinku ensivaikutelmana. Voisi olla, että mieli muuttuu jossain vaiheessa vielä, mutta se jää sitten nähtäväksi. Ja toinen, mikä minut vähän jänskättää, että mitenhän tuo meidän koira, että se ei välttämättä tykkää ihan tällaisesta. Koirakin alkuun vaan haukku tälle, mutta nyt se on ihan kohtuu fine tuon kanssa. Vielä se kiinnostaa, mutta ei se niin paljon enää tuosta välitä. Pitäisi rähistä sille enää. Pari päivää piti opettaa. Teemme eteen. Laitteesta, että piti vähän niin kuin opettaa sitä tuossa robotti-imuriikin, että niin silloin kun imuroi, niin ollaan myös koiran kanssa sohvalla. Siellä on turvallista olla. Nyt nähdään mitä käy. Tässä heitti viimeksikin, no nyt se meni kyllä rajalankaa tällä kertaa. En tullut mitanneeksi yhtään näitä jyrkkyyksiä tässä. Ajattelin, että ne pitää sitten manuaalisesti leikata, jos siinä on jotain niin jyrkkiä kohtia. Sille ei maha sit minkään. Nyt ajan välillä lähtee käymään kahvilla ja antaa koiralle luu. Silloin 7 luu aika, niin minulla on kahviaika. Antaa Sepo touhuta täällä hommia. Tullaan katsomaan sitten vähän myöhemmin, että mikä on tilannetta. Sitten alkoi sataamaan ja Seppo ei näy missään. Tuollahan se painaa hommia vielä. Sen pitäisi kyllä tulla nyt tänne, mutta saas nähdä. En tiedä minkälainen hanturi se mahtaa olla, mikä katsoo sitä sadetta, mutta vielä se nurmea leikkaa. Ja vähän tutkimassa pikkasen. Siellähän se vielä touhua. Sataa kyllä sen verran, että kyllä mun mielestä nyt pitäisi kyllä palata, jos on palatakseen tänne latausasemalle. Toistaiseksi nyt näyttää, että se ei kyllä valita tästä sateesta ainakaan yhtään mitään. No, nyt tähti tulee ihan oikeesti. Sekin on niinku tuo puual niinku miekin tää liteen, niin se ei... En tiedä, mikähän anturi siinä mahtaa olla, mikä niinku kattoo sitä sadetta. Siihen pitää perehtyä jossain vaiheessa. No nyt se sadekin melkein loppuu. Ehkä se ei vaan pienestä välitä. En tiedä. Rajalanka-ongelma liian lähelle tuohon, niin nyt se otti näköjään tänne kiinni. Asennusvika. PIN-koodi. Joo, 4 päivän jälkeen tää on nyt alkaa näyttämään tältä.
Mun mielestä ihan kohtuu hyvin täällä näinkin halvalla masiinalla. Mutta tää se ei oo paljon käynyt, mikä nyt sinällään on ihan ymmärrettävää. Sen pitäisi melkein tuolta päästä suoraan menemään tällä, et se menisi tuonne leikkaamaan. Tää vois väittää, että tää on aika leikattu tää iso alue. Muutamia pikkutöyhtöjä täällä on jäljellä. Ja tuon näkyy vähän. Se jotenkin tykkää lähteä menemään tästä niinku tää rintaa alaspäin. Et minulla oli vähän ajatuksena, että minä vielä tuohon toisen rajalangaan, mihin laittaa sit katkasimen, niin sellainen, että saa piettyä sen tuolla yläpuolella niin välillä pyörimässä, että niin se leikkaisi niinku nääkin alueet sit loppuun asti. Tää on vähän vaiheessa. Ja tää on nyt liian jyrkkä kohta tälle. Mä oon 3 kertaa nyt tänä aikana pelastanut tästä kohtaa. Tuo on sen verran jyrkkä, että siinä menee joku vikatila päälle, kun se yrittää tätä lankaa tästä niin mennä ylös. Niin tossa on niin jyrkkä että niin se ilmeisesti toteaa ihan robotti itse, että tosta ei mennä, liian jyrkkä. Täältäkin on niinku jäänyt kuitenkin leikkaamati. Jotain harvemmin tää menee täällä ylhäällä. Se lähtee niinku kiertämään tolla, että se, niinku, se kallistaa niinku tonne alaspäin ja kato, nyt kääntyy jostain syystä ylös. Mutta täältä on niinku nää leikkaamatta vähän niinku sieltä täältä vielä aika paljon mielestäni. Tää niinku täältä yläpuolella tää ei ole niinku täällä pysynyt paljon, että se aina haluaa mennä tonne alas. Ei täällä ole mikään hyvä nurmikaan, mutta niin tää on niinku aika keskeeräisen näköinen vielä. Kato, pääseekö pois? Pääs pois. Joo, tuo on vielä yksi mikä on jännä, mikä nyt lukee Kivilohaa tuolla vissiin ohjekirjassa. Se ei ihan koko ajan edes leikkaa. Se välillä pistää tuon leikkurin pois päältä ja kohan ajelee täällä. Niin en ole jaksanut perehtyä, että mitä sillä on haettu, että se näin tekee. Ettei se leikkuupöytä voi koko ajan pyöriä. Sen verran tätä nyt tullut kuitenkin seurattua, että jos se nyt olisi pyörinyt koko ajan, niin tää olisi ollut aikapäiviä sitten jo nämä leikkaamattomatkin kohdat ajettu. Että tää on vetänyt täältä yli niin noiden leikkaamattomien kohtien kohdalta ja ilman, että pyörittää leikkuupöytä. Mut joo, plussia minun mielestä tässä on, että hinta on aika hyvä. Akku on vaihettavissa, että se on ihan tommonen Brucken perinteinen akku, että niin se ei tule tulevaisuudessakaan ongelmaksi. Ja se, että se tekee mitä pitää, eli se leikkaa nurmikon ilman älyä. No sit päästäänkin niihin miinuksiin, että se nyt on ehkä vähän miinus, että se ei ole wifiä. Mikä kaikkiaan tykkää home assistanttia laittaa, niin tätähän nyt ei sinne saa. Ja sit niin tuossa Bluetooth ei kanna niin älyttömiä matkoja ainakaan tuossa olohuoneesta, vaikka tuossa nyt pitkä matka ei oo Tää me valehtelisi 10 metriä tuosta olohuoneen nurkalta tuohon robotille, mutta se ei sinne asti kanna. Ja sitten tietysti tää yksi miinus toki on, että niin nyt kun se ei ole mitään älyä, niin siinä menee kyllä aika kauan ennen kuin se on niin kuin ihan koko nurmikon leikannut. Tääkin nyt voi sanoa, että on vielä ihan kesken. Mutta kun tarpeeksi antaa sen täällä pyöriskellä, niin kyllä se asiansa hoitaa. Ei tässä ole sen puoleen mitään, että niin olen tyytyväinen kyllä toistaiseksi nyt tässä 4 päivän aikana tähän ostokseen. No, kaverikin sit osti, kun se vähän sitä houkutteli, niin tämmösen robottinurmikoneen, niin tehdään sit sun siikkeristä seuraavaksi tämmönen vastaavanlainen niin video. Se olisi niinku sit keskihintainen nurmikone. Tää on mun mielestä se halvin mahdollinen. Tai no Lidli taitaa olla 250 vielä. Yksi. Mutta sanotaan, että tää on halvimmasta päässä tää Brutze. Ei muuta kuin kiitos, jos katsoit tänne asti, niin palataan seuraavassa. Se on morjens.